Olemme Sari ja Arto, suomalainen pariskunta, joka toteutti unelmansa ja muutti pääkaupunkiseudulta Piemonten maaseudulle. Remontoimme yli 100-vuotiasta 664 taloa 450 metrin korkuisen kukkulan päällä Monferraton viinialueella. Haaveenamme on remontoida ja sisustaa talon pieni majatalo, keramiikkapaja ja tilausravintola sekä oma kuntosali. Puutarhassa unelmoimme hyötykasveista ja ehkä myös kanoista ja kaneista. Mukana matkassa ovat kissamme Uuno ja Tähkä. Kanavallamme seuraat arkeamme Italian maaseudulla. Tervetuloa mukaan! Kurkkaus tänne remppakämppään. Valut on jatkunut. Tuolta ylhäältä on siis kaadettu. Siellä on myllyt jauhanut tuolla ylhäällä. Ja tuolta ylhäältä on kaadettu sitten betonit tänne. Ja mä olettaisin, että ne on mennyt noita tiilien sisälle. Tänäänkin oli siis työmies tekemässä hommia. Toisella puolella näyttää tältä. No niin, Uuno. Sinä oot yllättävää ketterä tommoseksi yksisilmäiseksi kissaksi. Tässä näkyy vähän tilannetta. Eli täältä yläkautta on valut tehty pintaan asti ja sinne on mennyt aika paljon tavaraa. Tämähän näyttää, että tämä joskus valmistuu. Tähkä me ollaan täällä ylhäällä, me tullaan kyllä sitten. Joo. Mitenhän ne on saanut tänne noita betonimyllyjä raahattua, onkaan se ollut kova homma. Mutta jos se oli se puinen, näkee tuosta vielä se puisen väliseinä ja ei siitä niinku, se oli muutamalla tommosella propulla kiinni se runko siinä ja sitten siihen se oli laitettu se itse seinä. Ja tosiaan eilen kävi Geometra paikalla, käytiin tekemässä semmonen lyhyt kartoitus tänne tai kartoitus. Semmoinen katsottiin missä mennään. Nyt on niinku tavallaan se rakenteellinen muutos tehty. Nyt vaan alakerran seinää siirrettiin oikeaan paikkaan, koska se oli vähän jotenkin ei mätsännyt tähän. Mitä sanot, Uuno? Sinä oot aika hienosti siellä pysyt. Tähkää protestoi, kun hän ei pääse tänne meidän kanssa. Kiivikin alkaa heräilemään. Tämä on hyvin pätkitty. Ruohonleikkaushommia. Yritän just katsoa, että onko tässä mitään ongelmaa. Tai jospa ei. Sehän toimii. Niin, se on vähän niinku kahden vaiheella. Tässä nyt on vähän niinku kukkaa ja no sitten on vähän ehkä rikkaruohoa. Vähän ehkä pitäisi rajata. En tiedä mitä kannattaisi tehdä.
No niin, ei täydellinen. Täytyisi lakaista toi. Niin tulisi nuo kivet paremmin esille. Siellä on tosiaan multakerroksen alla aika paljon kiveä, mikä alue peitossa. Ja siinä on kasvanut ruohoa. Niin täytyy se vielä paremmin kaivaa tästä esille. Mutta joo, ruoho kasvaa niinku olisi paraskin kasvukausi. Tuli palautetta, että ruusia ei saa sitoa nippusiteellä. Vahingoittaa runkoa. Ja se on varmaan ihan totta. Jollain ne täytyisi sitoa, niin on tässä tämmöstä. Nyt olisi vähän tämmöstä pehmeätä narua. Ehkä mä otan ton toisen tällä lyhyemmällä. Ei, älä, hei. Ehkä se ei oo syötävää. Mitäs nää hommat? Ei, mitä mä nyt teen? Nyt minulla on ouhut liikut. Voi rakas. Joo. Nyt sitten tässä miettii, että mikä näistä niinku varmaan tuolla. Kyllä, kai tämä on vaikea. Ei huvittais aivan ottaa kiinni noista, koska sitten tietää, että sormet kipiät seuraavan viikolla. Aika piikkisiä. Semmonen operation. Mitä sanoo? Missähän sinä oot aina tuon sotkettuun päähän? Siellä on jotenkin tosi jotakin pihkaa tai niin kuin jotakin. Voisi olla tää Uuno aivastelleen sinun päälle. Niin sekin tekee tuon. Hei. Nämä on minun. Ei oo sinun. Tähkä. No niin, ketä siellä on? No niin, hyvä. Niin, ootko sinä ollut siellä? Sinä oot ollut tietenkin nukkumassa. Sinä oot aivan sen näköinen, että sinä oot ollut nukkumassa. Ootko ollut? Sano heti. Ootko ollut? Pikkupäivätirsat. Joo. Johos. Tänään olisi tarkoitus vähän tehdä raivaushommia. No ei nyt raivaushommia, lähinnä trimmaus. No voisi olla osittain raivauskin, kun tossa on vähän kasvanut nuo vitikot jossain kohtaa. Niin täytyy ensin vähän ruohoa leikkaa ja rikkaruohoja ja sen jälkeen vaihdetaan raivausterään ja otetaan sitten ne vitikot pois.
Niin, mitä Uno kattoo. Ihmettelin, kun oli niin kevyt tämä laite, mutta tästähän puuttuu akku. Tämä on ton puoleen väliin suunnilleen. Ottelin tosta vähän reilu puoliväli menossa, mutta jos mennään nyt tuonne alas vaikka. Joo. No tällä puolella nyt ei paljon mitään olekaan. Enemmän ne on sitten muualla. Mutta vedetään nyt tääkin, niin ei pääse villiintyyn. Niin kuin näkee, niin tästä on kuljettu niillä laitteilla, mitä ne metsurit tai puutarhurit käytti. Tässä ei hirveästi ole mitään, mikä kasvaa. Äkkiä se villiintyy, ei se tarvitse lämpimiä päiviä ja vähän sadetta, niin sen jälkeen homma on taas aivan levillään. Nokkosia aika paljon tässä, niin niitä olisi kiva saada vähemmäksi. Jos niitä jaksaisi leikata, niin ehkä ne ei tulekaan sitten enää samalla lailla. Niin, tähkäkin tuli kattoa. Kyllä. Minulla on tämmönen laite, niin oppa varovainen. Oha varovainen. Älä tuu ollenkaan siihen. Oi. Se pitäisi olla sellainen toiminto, että kun tätä painaa, niin sieltä tulisi lisää, mutta nyt on jotenkin jumissa. Tietysti se on jumissa. Kokeilepa. Vähän liian pitkästi siimaa, mutta katsotaan, jos se katkiaisi vaikka tuo katkasimeen. No, sinne päin. Niin, säikähikkö Uno. Oliko se kauhea juttu? Joo. Ei kyllä nyt oikein. Käytteensä vika. Vissiin. Jotenkin. Heikosti keriytyvää tavaraa. Silloin kun se pelittää, niin se pelittää tosi kivasti. Silloin kun se ei pelitä, niin se on tämmöstä. Katsotaanpa mitä on riistakameraa tullut vai onko tullut mitään. Monesti ainakin niitä kauriita. Kaurit juoksee.
No niin, jännä päivä. Lähden hakemaan Saria tuolta lentokentältä, niin Sarikin tulee tänne Italiaan pitkän tauon jälkeen takaisin. En ole ajanut ennen tonne Linaten kentälle suoraan tästä kotoa, mutta eiköhän se onnistu. Niin, motorilla päästellään menemään. Ihan hyvää keliä ajella. Tästä on semmonen 50 minuuttia. Sä jäät vähän jumiin. Noniin. Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelma elämää Piemontessa.